Häpeä voi olla hyvin lamaannuttava ja musertava tunnevoima, jonka jokin epäonnistuminen tai keskeneräisyyden paljastuminen herättää. Silloin oma ihanne ei ole toteutunut, ja kun menettää arvon toisen tai itsensä silmissä, niin voi todella tuntea musertavaa häpeää. Häpeän voiman määrä on suhteessa kaikkiin keskeneräisiin arvottomuuden kokemuksiin. Ja paljon arvottomuutta sisällään kantavat sitten lamaantuvat ja reagoivat voimakkaasti joskus pieniinkin epäonnistumisiin. Häpeä on oman arvon kokemisen menetystä, ja se herättää meissä monia tunteita, kuten vihaa, ahdistusta, pelkoa, toivottomuutta ja surua. Näiden kaikkien tunteiden kanssa on mahdollista työskennellä. Useat epäonnistumiset hyväksyen vastavuoroisuuden odotuksissa vahvistavat uskomusta omasta arvottomuudesta. Ja tämä kärsimys herää voimalla silloin, kun on tilanteessa, jossa kokee tulevansa arvioiduksi kriittisesti. Erityisesti auktoriteettien kanssa menee helposti jumiin, kun ei tunne oman arvon ja tahdonvoimien riittävän tasavertaiseen kohtaamiseen. Häpeä aiheuttaa yleensä paljon salailua, ja tämän kärsimyksen suora kohtaaminen ja tietoinen hyväksyminen kehittää erityisesti hyväksymistaitoja. Häpeä voi tuntua punastumisena ja hikoiluna, ja voi olla hyvin ahdistavaa tulla nähdyksi keskeneräisenä kehon reaktioiden vuoksi. Arvottomuuden kokemus vahvistuu, kun saa luotua merkityksellisen yhteyden vain riittävien suoritusten kautta. Myös kokemus siitä, että toisten arvostus ja välittäminen on aina ansaittava ja sitä on niukasti maailmassa, luo painetta suoritusten onnistumiseen. Erityisesti läheisten ihmisten kriittisyys voi olla se tekijä, mistä on oppinut suhtautumaan arvostelevasti itseäänkin kohden. Elämä helpottuu, kun oppii hyväksymään ja ymmärtämään omaa keskeneräisyyttään. Yleensä lamaannumme häpeällisten tunnevoimien edessä, ja kärsimyksen läpieläminen ja hoivaaminen on jäänyt vähälle huomiolle. Ja tunteen torjuminen ja itsekritiikin kehät toistuvat yhä uudelleen. Kun häpeää aiheuttava ristiriita on meissä valmiina, niin näemme silloin herkästi kriittisyyttä toisissa ja pelkäämme heidän arvosteluaan ja hylkäämistä, vaikka alun perin haasteellinen asenne on jo valmiina omassa mielessä. Ja tosiasiassa ollaan itse hyvin kriittisiä omalle keskeneräisyydelle ja uskotaan kaikkien muidenkin suhtautuvan meihin yhtä kielteisesti. Silloin ulkoistaa helposti oman arvonsa ja pelkää menettävään toiselta tulevan tuen ja yhteyden mahdollisuuden. Ja sitten kun saa kritiikkiä, josta jo muutenkin arvostelee itseään, niin silloin arvon menetyksen kärsimys tuplaantuu. Arvottomana sitten pelätään kohdata omia haastavia tunnevoimia ja lamaannutaan niiden edessä, kun ei vielä olla opittu työskentelemään hyväksyä niiden kanssa. Keskeneräisyyteen suostuminen tuo lempeää hyväksymistä elämään ja yhteys itseen ei enää katkea niin helposti. Meissä voi olla täysin ristiriitaisia tarpeita. Voimme todella hävetä jotain tarvetta, joka on niin toisensa poissulkeva. Vaikkapa on tarve olla rehellinen ja sitten kumminkin peittelee ja salailee jotain oleellista elämässään. Tällaisten ristiriitojen kanssa me painiskelemme
ja koemme sitten määrätyissä tilanteissa häpeää. Tämä työ kannattaa ottaa rauhallisesti, itseään ja voimavarojaan kuunnellen. Jos häpeän voimat ovat liian suuria ja se kääntää vihan vaarallisilla tavoilla itseä kohden, niin suosittelen hakeutumaan ammattilaisten puoleen, jotka voivat auttaa tässä hyväksymistyössä. Toivon sinulle erityisen lempeää ja hyväksyvää asennetta oman arvottomuuden tutkimiseen ja sitkeyttä ja rohkeutta häpeän tunteen voimien kohtaamiseen. Häpeäharjoitus. Mieti yksi asia, mikä sinua hävettää, ja voit käydä nämä kaikki vaiheet ja kysymykset läpi tämän erityisen haasteesi kanssa. Aluksi tutkimme itsekritiikkisi voimaa. Nyt voit olla kriittinen ja vihainen itsellesi tai sille asialle, joka tapahtui. Ilmaise vapaasti kaikki se arvostelu ja kritiikki, joka mieleesi tulee. Nyt voit ilmaista odotuksiasi vaativaan sävyyn, minkälainen sinun tai sen tilanteen olisi pitänyt olla, jotta se olisi mennyt oikein ja voisit olla tyytyväisempi itseesi. Nyt voit kertoa, mitä todella odotat ja haluaisit itseltäsi tai siltä tilanteelta voidaksesi hyvin sen suhteen, osatessasi olla itsellesi ihanteellisella tavalla oikeanlainen. Mikä olisi häpeällisintä, mitä voisi tapahtua tässä asiassa? Voitko tunnistaa pelkääväsi jotain tässä häpeäsi ja arvottomuutesi herättävässä asiassa? Muista myös tunnistella kehosi tuntemusta. Mitä sinulle merkittävää olet menettänyt tämän asian takia? Mieti taas häpeämääsi asiaa ja havainnoi hyväksyen ahdistusta, miten ja missä se tuntuu kehossasi. Sitten voit tunnistella menetystä, jota mahdollisesti koet oman keskeneräisyytesi ja arvottomuutesi vuoksi. Se voi tuntua suruna, jos saat yhteyden siihen. Onko olemassa jokin erityinen ihminen tai ryhmä, jonka suhteen arvottomuutesi reagoi voimakkaasti? Voit halutessasi miettiä, mikä voima tai tarve sinussa haluaa tehdä sen häpeän herättävän asian. Mikä arvo tai ihanne haluaa tuomita sen häpeällisen voiman tai tarpeesi? Oletko keskustellut tästä haasteesta jonkun myötätuntoisen ja luotettavan henkilön kanssa? Sekin voi auttaa sinua hyväksymään itseäsi paremmin. Onko sinun lähelläsi vaikuttanut ihminen, jonka koet kasvattaneen sinua häpeämään ja tuomitsemaan keskeneräisyyttäsi? Eikä hän ole osannut kannustaa sinua välittämään itsestäsi. Tämän ymmärtäminen voi auttaa sinua hyväksymään haasteesi paremmin, kun tiedät, mistä olet sen oppinut. Jos saat vielä yhteyden haastavaan häpeän tunteeseen, niin suosittelen keskittymään tunteen kohtaamisharjoituksiin kappaleissa 17 ja 18, jos koet tarpeen.